F-Securen vanhempi johtava tutkija Jarno Niemelä, tervetuloa. Me puhutaan tänään sun kanssa vähän kännykän turvallisuudesta. Pitäisi antaa vaikka 5 vinkkiä, yksinkertaista vinkkiä, miten voi säilyttää tämmöisen kännykän turvallisena, kun lähtee vaikka käymään ulkona. No, ensimmäinen juttu on se, että SIM-kortissa pitää olla PIN-koodi, mieluummin yli 4 merkkiä pitkä PIN-koodi. Tiesitkö muuten, että PIN-koodit voi olla 8 merkkisiä? Ei se ole pakko olla 4 merkkiä, se voi olla pidempikin. Toinen on se, että puhelin täytyy olla lukossa. Ja jälleen kerran lukitusmekanismi täytyy olla riittävän vahva. Että jos käyttää kasvotunnistusta, niin ei saa missään nimessä laittaa sitä moodia päälle, että tunnistaa myös maskin kanssa. Onko se mahdollinen nykyään? Joissain puhelimissa on. Okay. Se on erittäin huono idea. Kasvon tunnistus muutenkin kannattaa käyttää ainoastaan tunnettujen valmistajien ja huippuvalmistajien puhelimissa. Meidän pojalla oli tällainen vähän halvempi Android-luuri, jossa hän käytti kasvojen tunnistusta. Meidän tyttö meni siitä läpi 8-vuotiaana. Että niissä on ihan valtavia laatueroja. Sormenjälki on helppo, mutta se taas sitten on siinä kännykän pinnassa, niin se voi onnistua kopioimaan. Mutta sitä voi sitten välttää sillä, että käyttää vaikka pikkusormea. Koska pikkusormi harvemmin koskee kännykkää, niin silloin siinä ei saa puhelimen mukana varastettua myös sormenjälkinäytettä. Sen jälkeen tietysti se, että puhelimessa on etähallinta tai sitten vähintään tämä niin kuin anti-theft-palvelu sitten puhelinvalmistajan tai jonkun muun tahon kohdalta. Ja sen jälkeen sitten myös on erittäin tärkeää, että puhelin ei näytä lukittuna tekstiviestien sisältöjä, ei näytä sähköpostien sisältöjä. Tällä hetkellähän monet yritykset, jopa Microsoftin tämä uusi salasanoja ei tarvita -idea, perustuu siihen, että on jokin muu tunnistautumismenetelmä. Ja se tunnistautumismenetelmä on yleensä silloin puhelimessa. Joko se on ohjelmisto, tai pahimmillaan se voi olla esimerkiksi tekstiviesti. Silloin kun puhelin on lukittu, se ei saa näyttää tekstiviestien sisältöjä, se ei saa näyttää maistiaisia sähköpostin sisällöstä. Myöskin tämän jälkeen puhelin pitää olla päivitetty. Varsinkin nämä poliisin ja muiden tahojen käyttämät forensiikkaohjelmat, joilla kaivetaan kännykän sisältö, ne hyvin usein käyttää jotain tunnettua haavoittuvuutta, joka on jo tiedossa, mutta ihmiset ei ole vielä suuremmilti asentanut sitä versiota kännykkäpäivityksestä, jossa se olisi korjattu, jos kyseistä päivitystä on saatavissa kyseisellä puhelimella.